Terve. Mä oon Onto Ikkala. Syntynyt 81 Jyväskylässä, nyt mä asun Espoossa. Mulla on kokemusta näyttelemisestä, useilta kursseilta ja kymmenittäin TV:ssä, elokuvissa ja mainoksissa lähinnä vuodesta 2016 lähtien. Mun roolit on ollut aika usein sellaisia koomisia, dramaattisia ja heittäytyviä ihan kirjaimellisestikin, koska mä harrastan ja teen osa-aikatöikseni parkouria, ohjaan sitä. Myös herkempi ilmaisu onnistuu kyllä.